Ja kun tiet löytyy hyvin, niin sitten rupeatte myös ratsastamaan niitä poneja niin kaarteilla vähän enemmän. No, saada ohjat vähän paremmin käteen, tai starrafunsoideksi. Ja mietipä taas sitä sun yläkantapäitä, että saat jalat sinne alas. Ja pääset vieläkin tehokkaammin ratsastaa niitä kaarteita. No, ja sovitaan niin, että jokainen ratsastaa ainakin 1/3 myös istunnalla, eli alas istuen, että ne hevoset jännitys siitä, että kohtaatte ne myös teidän istuimella. Sinne hitaara ja kädet ihan hiljaa ja hevonen rentoutumaan. Käyttää hevosten ravia tarkoittaa sitä, että jonkun askeleen voi käydä vähän enemmän eteenpäin, jonkun askeleen vähän enemmän odottaen. Ja Evelina sieltä voltti sen puolelle. Ja nyt mä en saa, että sen Evelina polkee takaa eteenpäin, ettei laiskistele. Joulu on jo mennyt ja levot on levätty, että nyt ei istuntaan. Kuitenkin ratsastatte niitä hevosia hyvin niihin kulmiin, että ne ei oida. Ja vieläkin, missä sijanusten ottaa. Ja sitten pidät edessä, että kaarteet voitte hyvin keventää vähän takapuolella, että ne hevoset pääsee etenemään kaarteista. Suora kaula. Niin. Taas korjaat lautan. Ja. Ja hyvin niiden kaarteiden läpi. Ja mieti, minä menen. No niin. Ja kun jatkatte vähän sitä työskentelyä, jos tuntuu, että niitä laiskottaa tai juoksuttaa. Korjaat laukan taas liian. No niin. Hyvä. Ja sama juttukin ja 10 ravilaukan siirtymistä ja työskentele hevosta vähän enemmän siinä välillä, että pääset ridaamaan sitä ohjeelta. Nuori kaveri läpi hyvää, selkeää kommunikaatiota sun puolelta ja töihin kantapäät alhaalla. No niin, tarkat tiet. No, aina keskellä esteitä. No. Niin, ja taas organisoit sen laukaan heti, kato minä näen. No, ja tarkkana nyt. Niin, ja taas tasapainoa. Hyvä. Suunnitelmiin. Pohkeet mukaan.